Asetu selinmakuulle ja ota mahdollisimman mukava asento. Tarkista, että asento on symmetrinen. Alusta tuntuu samalle esimerkiksi molempien käsien alla. Voit halutessasi myös istua tai asettua kyljelleen. Jos olet selinmakuulla, voit laittaa tyynyä pään alle ja tarvittaessa polvitaipeiden alle vilttiä, putkityynyä tai muuta koroketta. Miten vaan saat asennon mahdollisimman mukavaksi. Ota myös peittoa tai vilttiä päälle, niin ei tule kylmä. Jos istut tuolilla, pidä mielellään jalkapohjat lattialla ja istu selkä suorana. Jos istut lattialla, laita tarvittaessa takapuolen alle koroketta ja tue asento niin, että pystyt lepäämään kehossa. Kun olet löytänyt hyvän asennon, niin sulje silmä. Katsele suljettuja silmäluomia syvältä pään sisältä. Tunne koko keho. Tunne koko keho. Tunne koko keho päälaelta varpaisiin saakka. Koko keho kerralla. Tunne koko keho. Kiinnitä nyt huomio kehon ja alustan kosketukseen. Tunne, miten kädet koskettaa lattiaa tai alustaa. Keskity tilaan käsien ja alustan välissä. Kahden kappaleen välissä on aina pieni tila. Tunne tila hartioiden ja alustan välissä. Pään ja alustan välissä. Tila selän ja alustan välissä. Takapuolen ja alustan välissä. Reisien ja alustan välissä. Pohkeiden ja alustan välissä. Ja tilaa kantapäiden ja alustan välissä. Tunne nämä kosketuspisteet. Tunne kosketuspisteet kehon ja alustan välissä. Ei keho, ei alusta, vaan kosketuspinta niiden välissä. Kantapäiden alla, reisien alla, takapuolen alla, selän alla, hartioiden alla, käsivarsien alla ja pään alla. Tunne nyt nämä kosketuspisteet yhtenä tasona kehon ja alustan välissä. Tunne koko taso yhdellä kertaa. Koko taso kehon ja alustan välissä. Tunne nyt samanlainen kosketuspinta huulten välissä. Tunne, miten ylä- ja alahuuli koskettaa toisiaan. Kosketuspinta huulten välissä. Tunne kosketuspinta silmäluomien välissä. Tunne, miten ylä- ja alaluomet koskettaa toisiaan. Tunne tila silmäluomien välissä, huulten välissä, kehon ja alustan välissä. Silmäluomet, huulet, keho ja alusta. Tunne nämä kosketuspinnat yhtä aikaa. Silmäluomien välissä, huulten välissä, kehon ja alustan välissä. Tunne kaikki kosketuspinnat hetken aikaa. Kaikki yhtä aikaa. Silmäluomet, huulet, keho ja lattia. Tunne nyt taas koko keho kerralla. Koko keho päälaelta varpaisiin saakka. Koko keho kerralla. Tunne, miten keho istuu tai lepää alustalla. Salli kaikki tuntemukset. Tuntemuksia ei tarvitse valikoida. Ei tarvitse yrittää rentoutua. Ei tarvitse yrittää päästä eroon mistään. Riittää, että tarkkailet kehoa ja ajatuksia. Lähdetään käymään kehoa läpi osa kerrallaan. Voit sanoa mielessäsi aina sen kehon osan, josta puhun.
Vie huomio oikean käden peukalo. Etusormeen, keskisormeen, nimettömään, pikkusormeen. Tunne kaikki oikean käden sormet. Tunne kämmenpöytä, ranne, oikean käden kyynärvarsi, kyynärpää, olkavarsi. Koko oikea käsi. Tunne oikea kainalo, kylki, lantio, oikea reisi, oikea polvi, sääri, nilkka, kantapää. Oikean jalan jalkapöytä, jalkapohja. Iso varvas, toinen varvas, kolmas varvas, neljäs varvas, pikkuvarvas. Tunne kaikki oikean jalan varpaat. Tunne koko oikea jalka. Tunne vasemman käden peukalo. Etusormi, keskisormi, nimetön, pikkusormi. Kaikki vasemman käden sormet. Kaikki sormet. Kämmen, kämmenpöytä, ranne, kyynärvarsi, kyynärpää, olkavarsi. Koko vasen käsi. Kainalo, vasen kylki, lantio. Vasemman jalan reisi, polvi, sääri, nilkka, kantapää. Vasemman jalan jalkapöytä, jalkapohja. Vasemman jalan iso varvas, toinen varvas, kolmas varvas, neljäs varvas, pikkuvarvas. Kaikki vasemman jalan varpaat. Kaikki varpaat. Koko vasen jalka. Vasen jalka. Molemmat jalat yhtä aikaa. Molemmat jalat yhtä aikaa. Tunne molemmat jalat. Tunne lantio, pakarat, alaselkä, yläselkä, koko selkäpuoli, koko selkä. Tunne alavatsa, napa, ylävatsa. Tunne koko vatsan alue, koko vatsa. Tunne pallea, rintakehä, olkapäät, oikea olkapää, vasen olkapää, molemmat olkapäät, hartiat, niska, kallonpohja, takaraivo, kaula, kurkunpää, kieli, tilaa takahampaiden välissä, tilaa ylä- ja alahampaiden välissä, huulet, leuka, posket, korvat, molemmat korvat yhtä aikaa, molemmat korvat, nenä ja nenänpää, ohimot, silmät, silmäluomet, kulmakarvojen alue, tilaa kulmakarvojen välissä, otsa, päälaki,
Tunne nyt taas koko keho kerralla. Koko keho päälaelta varpaisiin saakka. Koko keho kerralla. Kuuntele nyt ääniä ympäriltä. Tunne ympäröivä tila. Ala vähän liikuttelemaan sormia ja varpaita. Tuntuuko hyvältä venytellä? Voit venytellä. Voit halata omat polvet vasten rintaa. Nappaa kiinni jaloista ja halaa ne itseesi vasta, jos se tuntuu hyvältä. Siirrä sitten oikea käsi pään vierelle ja kierähdä oikealle kyljelle. Ja pyöristä siinä vielä vähän selkää. Työnnä itsesi kylki edellä istumaan. Avaa silmät ja katsele ympärillesi. Kiitä itseäsi tästä harjoituksesta. Kiitos.